Tänään me tehdään Not My Arms video minun ja Vaulan kanssa. Ja niin, aloitetaan. Niin. No niin, eli meillä iski tässä vähän hiukopalan nälkä. Ja ajateltiin, että tehtäisiin tästä kunnon leipää. Eli tässä meillä on Vaasan ruispalat. Hyvää kuitupitoista leipää. Avataan pussi. Ja sieltä tommonen viipale. Siihen niin. Ja sitten otamme täältä Valio Oivariini laktoositon levite, johon tarvitsemme sitten myös veitsen tuolta. Näin. Ja sitten otamme voita. Veitselle noin ja sitten siihen leipään tästä näin. Vähän lisää. Joo. Eiköhän tuo ala riittää. Levitä vielä vähän tonne, levitetään tonne toiseenkin suuntaan vähän sen. Niin. Noin. Hyvältä näyttää. Sitten voipaketti syrjään ja sitten otamme Atrian saunapalvileikkelettä. Erittäin hyvää lihapitoista. Sinne meni kansi. Täältä tämmönen, otetaan vaikka 2 kunnon makkaraa. Noin. Hyvältä näyttää. Eiköhän sitten syyä. On oikein hyvää. Pysys nuo leikkeet tuossa. Kyllä pitää aikaa syödä näin hyvää leipää. Pakko sanoa, että kyllä tässä rupeaa vähän suuta kuivaamaan, että pitäisikö jotakin juotavaa tässä? Ehkä vielä 1 haukku vielä. On kyllä prima leipä. Ei ihan meidän osua. Joo. On kyllä. Niin, eli nyt meillä on tässä, laitettiin tuo leipä tuonne sivuun, että voidaan vielä tästä, jos tulee nälkä, niin joo. Eli otetaan tästä Marli Vital erittäin vitamiinipitoista sekamehua jotain. Sitten tämmönen ihana pikkumyyhmuki. Olen tästä juonut aina ihan pienestä asti, joo. Avataan purkki näin tästä. Kaadetaan, ei haittaa, kaadetaan nyt sitä mehua sinne lasiin. Kaataa vaan. Näin. Ups, ei se haittaa. Vähän meni ohi, mutta sitä sattuu. Sitä sattuu tapahtumaan, kun panee tuulemaan. Joo, eiköhän tuo riitä. Saadaan kurkusta alas tuo. Niin. On kyllä tosi hyvää mehua. Aika makiaa, mutta oikein maistaa nuo vitamiinit tästä. Mitäs kaikkea? Ananas, appelsiini, omena, passion, banaani. Kaikkea tässäkin tungettu samaan purkkiin. Vielä vähän sen. Hyvä on. Loput tästä sitten. Sitä vähän valuu tuolta suupielestä. Pitäisikö pyyhkästä suupieltä? Nam. Joo. Pitäisikö laittaa vähän lisää? Jäi vähän janoa vielä. Joo. Ja sitten vois ottaa haukun tuota leipääkin tuosta. Ettei nälkä pääse. Kyllä on hyvät eväät meillä tänään. Hyvä ruoka, parempi mieli. Johan me huokas. Ei kyllä tullut nyt mitään. Onhan tossa vielä tuota mehua vähän sitä. Kyllä kannattais loppuun juoda noin hyvää mehua. Joo. On muuten yllättävän hyvää makkaraa. Tää kyllä tästä lähettää Atrialle joku kiitos vielä. Hyvää ne tuoksuu leipä, joo.
On varmaan ihan tuotetta. On mehua. Ei minä. Tulee mieleen yhden kesän mehuja tästä mehusta. Tommonen hedelmäinen. Joo, ei me tarvita enää. Tässä oli meidän hyvä välipala. Mä ajattelin, että vois vielä tässä lukia jotain, kun on vähän tylsää, niin vaikka joku sarjakuva hakea tästä, mutta... Eli me luetaankin nyt tää Ilta-Sanomat, tää vähän laadukkaampi lehti kuin tuo terveyslehti tossa. Ja täällä on kaikkia hyviä mainoksia. Tulee taas nälkä, kun tuolla on niin hyvää leipää tuolla mainoksessa. Ja... Oi, siellä on Ruotsi, Tukholma. Mä oon muuten aina halunnut tommosia autoa. Kattokaapa nyt tota autoa, näytäpä. Tommonen, onko se kuplavolkkari vai mikä se on, mutta tommosen oon aina halunnut, että jospa sitä sitten 18-vuotiaana. Jaa. Ale. Hifi Studion Ale. Sinne. Kuule, minä päivänä se on? 19-20. 20. Jaa. Ihan kyllä turhaa täynnä tääkin lehti. Ei mitään järkiä ole. Katsotaanpa, onko tullut viesti. Ei mitään. En mä taida olla kovin suosittu. Kukka ei pidä yhteyttä. Mä luen täällä jotakin saastaisia lehtiä. Ihan turhaa tänäänkin. Antaa heittää sekin. No niin, eli kiitti kun katsoitte tämän meidän videon. Ja jos teitä yhtään nauratti tämän videon aikana, niin painakaa tykkäystä tuolta alhaalta. Tuolta alhaalta. Joo. Ja niin tuolla alhaalla on sitten kans linkki mun blogiin, mitä varten tää video niinku oikeastaan on. Elikkä niin, nähdään taas ensi videossa. Heippa!